Duarte Tammilehto. Hänen pelaajauransa tulee tiensä päähän. Upea ura. Viimeinen ottelu on nyt pelattu ja samoin myös Jonas Levänen pääsee jakamaan tätä samaa hetkeä. Kaksi hienoa uraa päättyy tähän hetkeen. Niin Duarte Tammilehto kuin myös Jonas Levänen. Ulos kentältä. Hongan kapteeni pääsee kyllä hienolla tavalla päättämään uransa. Ja yleisö ansaitusti seisaltaa myöskin ja antaa aplodit näille kahdelle kaverukselle, hyvälle ystävälle, mahtavalle futispersoonille, joiden hienot urat tähän hetkeen päättyvät. Saku Heiskanen kentälle, ehkä siinä sitten sellaista tulevaisuuden espoolaisnimeä. Henri Aalto, kapteenin vastuu, se on luovutettu eteenpäin. Duarte Tammilehto, Jonas Levänen, myös omasta puolestani kiitokset hienoista jalkapallomuistoista, mitä tämä kaksikko on paljon tarjoillut suomalaiselle futiskansalle. Kaksi hienoa persoonaa jättää kentän. Ja sitten myöskin nuorta verta kehiin.